Eipä juuri maksanut vaivaa, Adagio. En jaksa enää pikaruokaa, tarvitsen oikeaa. Tämän maailman energia on erilaista kuin Equestrian. Meidän valtamme täällä on rajallinen. Miksi meidät karkotettiin tähän hirveän paikkaan? Aijaa, minä pidän tästä! Älä ihmeessä, minusta täällä on ihan surkeaa. Itse olet surkea, Sonada. Aijaa, ja minusta sinä? Arvatkaapa mitä. Teidän kahden seura ei ainakaan tee täällä olemista yhtään paremmaksi. Huomasitteko? Tiedättekö, mitä tuo on? Se on Equestrian taikaa! Mutta eihän täällä ole Equestrian taikaa. Vaan nytpä on. Ja sen avulla teemme tämän surkean pikkumaailman asukkaista ihailijoitamme. Equestria Girls, Rainbow Rocks. Voinko auttaa? Ei kiitos. Kaikki hyvin. Ai, okei. Okay. Sasajima! Tänne päin! Enpä arvannut, että koko koulu olisi täällä. Varsin vetävä ilmoitus, vaikka sen itse sanonkin. Ja se tuoksuu kakulta. Niinkö? Laitoin kuorrutetta liimasjaan. Fluttershy, sinulla on vähän tuossa... Lähtikö se? No ei ihan. Päivää, oppilaat! Haluan sanoa, että olen todella tyytyväinen, että niin monet teistä pyrkivät osallistumaan Cancelot Hain ihka ensimmäiseen musikaaliin. Tämä on aivan loistava tilaisuus kerätä rahaa koulumme lukuisille harrastuskerhoille, joten panostakaa niihin julisteisiin. Esityksestä tulee varmasti jännittävimpiä tilaisuuksia, mitä meillä on ollut syysjuhlan jälkeen.
En pääse siitä koskaan irti. Olit kyllä aika paha syysjuhlassa. Hirviö. Muutuin aivan oikeaksi hirviöksi. Ja yritit muuttaa kaikki oppilat zombeiksi yksityisarmeijasi! Mutta me olemme ystäviäsi ja annoimme jo anteeksi menneet mokat. Mutta tiedättekö, minusta se koko juttu yhdisti koulun porukat paremmin kuin mikään koskaan ennen. Ei enää olla erossa, ei voito uskoa sen. Nyt alkaa uusi seikkailu, hauska ainutkertainen. Kun täällä kuljetaan, ei huolet painakaan. Me ollaan Wonderboltsit nyt ja aina. Yhteen kaikki tullaan. Aina yhdessä ollaan. Meillä ei voi pelkiä. Kanssas aina kinasin, niin mä hölmöilin. En ollut kunnon kaveri, pelkkä riitapukari. Kun täällä koljetaan, ei huolet painakaan. Me ollaan. Ihmettelen, miten soitto saa ne esiin. Pitääkin hankkia uusia asusteita, jotain mikä sopii ponin hännän kanssa. Ehkäpä klipsikorvikset, jotka sopivat ponin korvien kanssa. Mutta miten se oikein tapahtuu? Prinsessa Twilight vei kruunun takaisin Equestriaan. Eikö sen silloin vienyt Taijankin mukanaan? Mitä väliä, miksi se tapahtuu? Sen takia bändini on niin mahtava. Sinun bändisi? Hei! Minähän keksin perustaa Rainboomsin, jotta päästään esiintymään. Olen myös solisti ja kitaristi. Kuului tuonne asti. Aika tiukan kuuloista soittoa. No pikkuhiljaa. Rarity myöhästyy vähän toisessa säkeistössä. Ja Applejackin passosolo kaipaa hiomista. Kyllä ne ajoissa kuntoon saadaan. Onkohan ketään kavereita tuolta tulossa muualta? Onhan se sentään erikoistilaisuus. Ikävä kyllä. En usko, että Twilight on tulossa tänne ihan lähiaikoina. Joo niin. Niinpä. Kunhan tuota kysyi vaan. Jatkakaa rakkausta! Joku taitaa olla vähän pihkassa. Ai, anteeksi. Unohdin taas, että sinulla ja Flashilla oli juttua. Ei se mitään. Flash on mukava poika, mutta enhän minä ollut tosissani. Halusin vain hänen avullaan suosiota. Olin todellakin kamala, eikö niin? Kyllä. Joo, kyllä. Mutta tärkeintä on, että sinä olet muuttunut. Kiitos, Applejack. Mutta kaikki täällä eivät taida ajatella aivan samoin. Sunset Shimmer, tulisitko heti pääaulaan? Pitää mennä. Lupasin näyttää uusille oppilaille paikkoja. Parempi, että tutustuvat ensin uuteen minuun ennen kuin kuulevat juttuja menneisyydestäni. Ruokatuntiin on vielä jokunen minuutti. Vedetäänkö vielä kerran? Ei ole täällä parempaa! Rainbow Dash, mitä jos kokeilisimme tätä, jonka kirjoitin? Toisella kertaa! Ai, okei. Hei, teillekö piti esitellä paikkoja? Aivan. Canterlot High on mahtava koulu. Varmasti tykkäätte. Niin, aivan tuntuu, että jotakin... taikaa täällä todella on. Tuo on kemian labra ja tietokoneen luokka. Oi, ja viikonloppuna on musikaalin koe-esiintymiset. Koko koulu on ihan täpinöissään siitä. Ai, musikaaliesitys. Jos teitä uusia kiinnostaa, varmasti rehtori antaa teidän osallistua.
No onhan sitä tullut vähän lauleskeltua. Haloo! Me laulamme aivan koko ajan. Niin saamme muut tekemään mitä tahdomme. Sanoinko jotain? Sinun piti sanoa, että se koe-esiintyminen on aivan loistava tilaisuus tutustua muihin. Ai niin. Hän sanoi, mitä piti sanoa. Sitä pitikin sanoa. Ja olisit myös sanonut, jos et olisi niin surkea. Itse olet! Älä välitä heistä, ääliöitä. Nätit korut. Mistä ne... Anteeksi, nämä riipukset ovat meille tosi tärkeitä. Haluamme pitää ne hyvässä tallessa. No, mitenkäs meni? Enpä tiedä. Eli ne tytöt olivat... Ei, se oli jotain kummallista. Vaikka tällaista! Vai tällaista! Vai, vai! Mitä jos annat hänen kertoa? Siinäpä se. En osaa selittää sitä. He olivat vain jotenkin kummallisia. Joku on jo voinut kertoa heille siitä, mitä olen tehnyt. Piti tehdä hyvä ensivaikutelma. Aha. Tuskin se nyt siitä johtuu. Tästä se nyt alkaa. Tätä me olemme odottaneet. Ruokaa. Tilaisuus saada Equestrian taikamme takaisin. Ai, niin. Ääntemme voima riittää juuri saamaan heidät tahtomaan jotain niin kovasti, että syntyy tappelu. Eli me teemme taas sen, mitä aina teemme. Aiheutamme riitaa ja syömme negatiivista energiaa. Johan on suunnitelma. Tällä kertaa se on erilaista. Täällä on Equestrian taikaa. Heidän negatiivinen energiansa antaa meille voiman, jolla saamme tämän maailman jalkaimme juureen. Mutta kai me sitten saamme ruokaa. Nyt on takotiistai. Tehkää vain niin kuin sanon. Niin tai minä. Minä sanon. Mennään taistoon, bändit nokakkain.
Noilla kolmella on taatusti jotain pimeitä voimia. Miten muuten selität sen, mitä tapahtui? Älkää huoliko. Kerrotaan rehtori Celestialle tästä, niin nuo tytöt lentävät kuin leppäkeihas täältä. Hän ei taatusti halua, että koulun juhlan pilaisi taas joku vallanhimoinen mielipuoli. Ei pahalla. Ei haittaa. Pimeitä voimia. Vaikea tuollaistaan uskoa. He kävivät aiemmin täällä ja olivat erittäin mukavia. Ehkä Sunset Shimmer haluaisi vain jonkun muun olevan pahisroolissa, jotta hänen syysjuhlan tempauksensa unohtuisi. Ymmärrän kyllä ajatuksen, mutta... Ei siitä ole kysymys! Mekin näimme, mitä siellä ruokalassa tapahtui! Niin, mutta eikö teidän bändinne aiokin osallistua koe-esiintymisiin? Niin? Ehkäpä sinua vain pelottaa, että The Dazzlings varastaa huomion. The Dazzlings? Se on heidän yhtyeensä nimi. Siksi he kävivätkin toimistossani ilmoittautumassa. Ja vielä lauloivat vararehtorille ja minulle. Niin vai? Kyllä. Ja meidän mielestämme bändien taisto on oikein loistava ajatus. En käsitä, miten he vedättävät jo rehtoria ja vararehtoriakin. He vedättävät jo kaikkia! Ei aivan kaikkia! Pinki sen sanoi. Olimme paikalla, kun Dazzlings lauloi, eikä mitään tapahtunut. Niin kuin meitä suojaisi jokin. Pistetään heidät ruotuun! Eipä se olisi ainakaan ensimmäinen kerta, kun me räkitämme pimeyden voimia! Ei pahalla. Ei haittaa. Taaskaan. Niin, mutta silloin Twilight oli täällä. Meissä voi olla jotain sisäistä taikaa, mutta se tulee esiin vain soittaessa. En minä ainakaan osaisi käyttää sitä jonkun rökitykseen. Jos vain saisimme Twilightille viestin, hän saattaisi tietää, miten kumotaan se taika, johon ystävämme lankesivat. No, se on turha toivo. Portti on kiinni. Ja minusta jotenkin tuntuu, ettei heidän maailmassaan ole kännyköitä. Minä taidan tietää, miten otetaan yhteys prinsessa Twilightiin. Kun olin prinsessa Celestian oppilaan Equestriassa, hän antoi tämän. Senkin jälkeen, kun jätin opintoni, pidin tämän kirjan. Sisimmässäni tiesin, että olin tekemässä virheen ja halusin pitää keinon, millä tavoittaa hänet. Jospa se vielä toimii. Sehän on pelkkä kirja. Mitenkä niin se toimisi? Silloin ennen kuin kirjoitin tähän jotain, kirjoitus ilmestyi erääseen kirjaan Celestian kirjastossa. Kirjoitan hänelle viestin, niin hän voi välittää sen prinsessa Twilightille. No mitä sitten odottelet? Ala kirjoittaa! Viime kerrasta onkin pitkä aika. Hyvä prinsessa Celestia. Anteeksi, prinsessa. Mihin nämä Celestian kirjat viedään? No kirjastoon. Kolmas ovi vasemmalla. Tämäkin, joka hohtaa ja värisee. Mikä se on, Twilight? Ilmeisesti viesti Celestialle ystäviltäni Canterlotin koulusta. Miten se on edes mahdollista? En minä vain tiedä, mutta he tarvitsevat apuani. Sunset Shimmerin kuvauksesta päätellen ne uudet tytöt kuulostavat kovasti seireeneiltä. Voi ei, seireenejä! En kyllä tiedä, mitä ne ovat. Seireenit olivat kolme kaunista, mutta vaarallista otusta, joilla oli valta lumota ponit musiikillaan.
mutta voiman ylläpitämiseksi he tarvitsivat ravinnokseen toisten negatiivisia tunteita. Mitä enemmän negatiivista energiaa he saivat, sen enemmän heidän äänensä voimistuivat ja sen kauemmas heidän valtansa ulottui. Enpä oikein pidä tästä tarinasta. Jos he olisivat onnistuneet, he olisivat hajottaneet ja vallanneet koko Equestrian. Mutta muuan Star Swirl Parrakas ei sallinut sitä. Huhun mukaan hän keksi keinon karkottaa heidät toiseen maailmaan, sellaiseen, jossa uskoi heidän voimansa katoavan. Tuo maailma on varmaan sama, jossa Cantrell Tain ystävät ovat. Mutta Star Swirl lähetti heidät sinne aikoja sitten. Mistä he juuri nyt tupsahtivat? En tiedä, mutta jos arvaan oikein, ja he ovat siis todellakin seireenejä, tämä heidän taikansa on vasta alkua. Minua tarvitaan. Minun täytyy päästä sinne. Ikävä puhkaista kuplasi, mutta se portti, jolla menit sinne toiseen maailmaan, on suljettuna vielä hirveän kauan. Jaha, ensiksikin, jos tuolla puhalletaan kuplia, niin miksei minulle kerrottu? Ja toiseksi, jos se yhteys on kokonaan poikki, niin miten Sunset Shimmer onnistui lähettämään viestin? Pinky, olet Nero! Niin, tavallista minulle. Ja nyt niistä kuplista! Ja pisteiden välinen etäisyys on näiden pisteiden kolmen ulottuvuuden erotuksen neliöiden summan neliöjuuri. Että mitä? Tää! Hän ottaa vähän taikaa täältä ja panee sen tonne. Sillä tavoin portti aukeaa niin, että hän aina halutessaan pääsee täältä sinne, sieltä tänne, täältä sinne, sieltä tänne, täältä sinne, sieltä tänne. Tämä tuli jo selväksi. Ja nyt katsotaan, toimiiko se. Voimmekohan me tulla mukaan tällä kertaa? Ei se käy. Olisi aika sekavaa, jos Canterlot Haissa yhtäkkiä olisi kaikkia kaksin kappalein. Kai minä sentään pääsen mukaan. Ei siellä toista minua ainakaan ole. Saatat tarvita luotettavaa apuria. Mhm. Yes! Palaamme taas pian. Oi älkää viipyä kauan. Ja muista pukeutua hyvin. Valmiina, Spike? Olen! Ja minulla on huonoja uutisia niistä tulokkaista. Voi harmi, että tuli taas, kun on kriisi päällä. Olisi niin paljon kerrottavaa. Ensiksikin eräs sinitukkainen kitaristi kyseli juuri sinua. Flash Entry kyseli minusta, vai? Sehän on kivaa. Olisiko sinulla jotain ihan pikkujuoruja teidän maailmastanne? Hänellä on nyt virallinen titteli. Ystävyyden prinsessa! Vau, wow, se on kyllä vaikuttavaa. Taisit tosiaankin olla Celestian mallioppilas. Hänellä on jo oma linnakin. Että linna? Sinulla on oma linna? Oi, mukavaa.
Entäs täällä? No siis, paitsi että koulusta on tullut equestrialaisten taikaolentojen kohde. Joo, no se ei ole ainoa kumma juttu, mitä täällä on tapahtunut. Aika makeeta, ha? Näin käy meille aina, kun soitamme. Kruununi pääsi takaisin Equestriaan, mutta jotain sen taijasta on kai jäänyt tänne koululle. Nyt kun olemme taas yhdessä, voimme käyttää sitä seireenejä vastaan, aivan kuin silloin Sunset Shimmeria vastaan, kun hänestä tuli se kamala siipihirviö. Ei pahalla. Ei haittaa. Olen jo tottunut. He eivät ehdi tajuta mitään! Meillä ei ole mitään hätää nyt, kun Twilight palasi. Ai, minä kyllä keksin aina hätäilemisen aihetta. Mutta en enää seireeneistä. Meidän pitää toimia nopeasti. Missä päin ne Dazzlingsit majailevat? Tänään on juhlat kaikille bändeille, jotka menevät koe-esiintymään. Mukana on siis myös Dazzlings. Eiköhän lähdetä juhliin kuokkimaan. Mä haen lisää boolia. Twilight. Törmättiin sitten taaskin tuota. Mitä sinä täällä teet? Tulitko osallistumaan siihen kilpailuun? Jotain sinne päin. Ei paljon kilpailusta voi puhua. Kukaan ei halua sitä niin paljon kuin minun bändini. Anteeksi, ihan pikku hetki. Perustele sun vastauksesi. Sä et voi vaan sanoa. Mä olen hankkinut tänne sentään keksejä, ja joku näköjään laittoi kukkaasi niihin keksejä. Oi voi, kukaan ei seurustele. Aivan kuin jokin jännite kytisi pinnan alla valmiina räjähtämään milloin vain. Johtuu boolista, eikö? Tietenkin liikaa rypälemehua. Ei se boolista johdu, vaan meistä. Mutta on boolikin kamalaa. Mitä sinä muka boolista tiedät? Paljonkin. Etkä? Kyllä. Tämä on vasta avajaisjuhla, tytöt. Miettikääpä, mikä kuhina käy sitten, kun se bändien taisto alkaa. Ei ole tulossa mitään bändien taistoa. Me aiomme pitää siitä huolen. No niin, tytöt. Tehdään se. Ystävyyteen taika! Eikös viimeksi ollut sateenkaaria ja kaikkea? Nyt en kyllä käsitä. Olemme taas yhdessä. Miksi se ei toimi? Sinun pitää nyt tosissasi tehdä se ystävyyden taikajuttusi. Minä yritänkin. Luulin, että kun me kuusi asetumme käsikkäin seireenejä vastaan, se loisi tehokkaan taian. Toimi se ainakin ennen. Siinäpä vasta peloton haastaja. Tämä bändi yrittää näköjään tosissaan voittaa. Vähän koppavia kylläkin. Väittävät, ettei mitään taistoa tulekaan. Taitavat luulla, että kaikki on jo ennalta sovittu. Ei, jos vain suuri ja mahtava Trixie on kisassa mukana! Miten vaan Trixie? Mutta meidän bändi on koulun paras! Ei, vaan meidän Crusaders voittaa! Taisimme löytää sen, mitä olemme etsineet. Tai sanotaanko, se löysi meidät. Taika! Huomaatteko? Kaikki muut ovat joutuneet taikomme valtaan. Mutta he eivät. He ovat jotain muuta.
Minä en käsitä tätä. Minun piti pystyä luomaan kipinä, joka murtaisi heidän taikansa. Niin se on toiminut ennen. Mutta minun tapauksessani otit taikaa kruunusta, jota pidin. Seireenien taika tulee musiikista. Sinun pitää varmaan voittaa heidät heidän omilla keinoillaan. Tai sitten ei. Ei. Siinä voi olla ideaa. Voiko? Tehän muututte aina, kun vain soitatte, vai? Jep, korvat, hännät, koko hoito. Ehkäpä siis seireenien voittamiseen tarvitaankin jokin musiikillinen vastaisku. Ai siis niin kuin laulu. Aivan, ja jotta saamme kaikki pois seireenien vallasta, kaikkien pitää kuulla se. Se bänditaistokilpailu! Silloin voidaan olla varmoja, että kaikki ovat samaan aikaan samalla paikalla. Eiköhän Rainboomsilla ole mahdollisuus voittaa. Ja sinusta taas, Twilight. Taisi tulla juuri uusin jäsen bändiin. No, mikä on soittimesi? Triangeli? Sousafoni? Teremin! Siinä on taikaa. Taitaa mennä liian kauan oppia soittamaan jotakin näillä. Minä laulan. Että solistiksiko? Yleensä minä hoidan sen. Onhan bändikin minun. Se on meidän bändi. Ja tietysti solistiksi. Hänellä on se taikataito, joka auttaa onnistumaan. Okei, ja hyvä. Voinkin sitten hioa jo ennestäänkin tajuttoman hyvää kitarasooloani. Tämähän on väliaikaista, eikä meidän edes tarvitse voittaa mitään. Esitämme vain vastaloitsun ensimmäisellä kierroksella. Aletaan sitten opetella sitä vastaloitsua. Siinäpä se. En osaa yhtäkään. Ehkä keksin, miten sellainen tehdään. Varmasti. Twilight osaa laatia loitsuja kuin tyhjästä vain. Sen vuoksi hänestä tulikin Equestrian prinsessa. Minähän vain autoin lopun laatimisessa ja tarvittiin siihen vähän muutakin, Spike. Joo, no vaikka. Homma hallussa. Mentiin. Minne matka? No viime kerralla Spike ja minä yövyimme kirjastossa. Mitä hullua? Olemme bestiksiä. Kaikki yö kyllä meille. Status päivitys. Okidoki loki. Ei, olin jo voittamassa sinut. Tuskinpä vaan. No Twilight, miten se loitsu edistyy? Hyvin, hienosti. Kiitos kun lainasit muistikirjaasi, Fluttershy. Pidän tästä laulusta, jonka kirjoitit bändille. Kiitos. Toivottavasti se vielä joskus esitetään. Hei! Twilight, puhun kaikkien puolesta, kun sanon, etten tiedä mitä olisimme tehneet, jos et olisi tullut avuksi. Ei, tuo ei kyllä toimi. Hei, Twilight. Valvot myöhään. Etsin vain vastaloitsua. Meillä on vain yksi tilaisuus. Sen on pakko toimia. Onneksi tosiaan olet täällä. Niinhän ne kaikki aina sanovat. Kuka tarvitsee näin paljon kermavaahtoa? Varmaan mukavaa, kun kaikki aina kysyvät sinulta neuvoa ongelmiinsa. Eivätkä odota, että sinä teet ongelmia. Se, että kaikki odottavat sinulta jotain, ei vielä takaa, että niin käy. Mutta silti he sitä aina odottavat.
Se tekee kaiken pahemmaksi, koska missään tapauksessa ei haluaisi tuottaa pettymystä. Murikalla on nälkä. En millään käsitä sitä, että hän on Pinkin sukulainen. Sama juttu täällä. Taidon mennä nukkumaan. Onnea sen loitsun kanssa, vaikka et tarvitsekaan. Tämä on varmaan pientä kaiken sen rinnalla, mitä sinulta odotetaan Equestrian prinsessana. Sunset Shimmer. Tai ei mitään tärkeää. Ei. Minun on pakko onnistua. On pakko. Paljon paremmalta kuin 5 edellistä kertaa. Tein. On kai jo selvää, mikä tässä vastaloitsussa mättää. Se, että teit kuoro-osuudesta 5 minuutin kitarasoolon. Pitihän sitä jotenkin paikata. Yritättekö te edes? Minä yritän. Ei hätää. Hyvä siitä tulee. Vielä kerran alusta. Tai... mitä jos pidämme pikkutauon? Kokeillaanko näitä asuja, jotka olen koonnut? Tästä pidän aivan erityisesti. Mutta tietenkin voimme ottaa jotain modernimpaakin. Yritämme tässä pelastaa koulun. Riittää jo puvuista. Pukuja ei ole koskaan riittävästi. Hän voi tahtoa pitää vähän hauskaa, eikö se juuri ole bändin tarkoituskin? Nyt ei ole aikaa tällaiseen. Teidän pitäisi olla bändien taistossa jo vartin päästä. Voi ei! Mutta se ei ole valmis, jos soitamme vastaloitsun alkukierroksella eikä se toimi. Seireenit huomaavat, mitä aiomme, emmekä saa toista tilaisuutta. Sitten täytyy ostaa lisää aikaa, jotta voit työstää sitä. Miten meidän sitten se pitäisi tehdä? Kilpailemme bändien taistossa oikeasti. Otan solistin hommat takaisin ja niin pääsemme finaaliin. Esitetään vastaloitsu sitten. Kai se siihen mennessä valmistuu, vai? Totta kai valmistuu. Twilight Sparkle on aina ratkaissut kaikki pulmat, etkö olekin? Niin. Lähdetäänpä sitten voittamaan bändien taisto! Tervetuloa Canterlot Highin ensimmäiseen bändien taistoon. Kaikki ovat varmaan samaa mieltä kanssani, että se on ehdottomasti suurin juttu, mitä olemme tässä koulussa tehneet. Olemme niin iloisia, että 3 uutta oppilastamme rohkaisivat meitä tekemään tästä tapahtumasta näin jännittävän. Mutta koska tämä on nyt kilpailu, voimme valita vain 1 voittajan. Kukahan se mahtaa olla? Älä yritäkään! Sinäkö muka keksi paremmin? Teidän bändi! Joko tunnette sen? Todellinen voimamme palautuu. Emmekä vielä ole edes päässeet vahvimpaan taikaan käsiksi. Mutta Rain Blossoms, vai mikä se nimi oli, eivät ole vallassamme. Miten meidän on tarkoitus päästä taikaan käsiksi?
Rainboomsit ovat aivan yhtä taipuvaisia hajannukseen kuin kaikki muutkin. Tarvitaan vain pikku tuuppaus väärään suuntaan. Minusta tuntuu, että jokainen täällä on kohta valmis vähän tönimään heitä. Oh yeah, Nips ja Snails täällä tänään, joo. Mä olen MC Nips ja se uskokaa. Ja mun lempipiiraka on kurpitsa. On DJ Snicky Snails, heipä hei. Kun meen rannalle, niin pois ämpärikään jää, ei. Kaikki tietää sen, että oranssi on mun lempiväri, mut rivitkin on parempi kuin... Ku oranssi, joo. Yeah. Yeah. Jotta näin. Lähdetään tästä lavalta pois, oh yeah. Pau! Ja se siitä! Oh yeah! Oh yeah! Snippa Snails, häippä se! Älkää pudottako mikkejä. Bam! Kypsykää siihen, Rainbooms! Ainakaan noista ei ole meille vastusta finaaliin pääsyssä. Valmiina rakkaamaan sitten! Hei! Missä Rarity? Täällä! Olen täällä! Mehän esiinnymme yleisön edessä, etenkö pukeutuisi upeasti? Muistakaa, ollaan niin hyviä, että päästään jatkoon, mutta ei niin hyviä, että seireenit huomaavat taikamme. He voivat tajuta, että käyttäisimme sitä hyökkäykseen. Selkis! Tarpeeksi kuulia jatkoon, mutta ei niin kuulia, että ne korvat ja hännät ja sateenkaaret näkyvät. Eli jotain 20% lievemmin. Että! Ilta enää on vähän aikaa, emme hukata vai hetkeäkään. Tänään, jota kaikki bailaa, jotain hauskaa varmaan keksitään. Mä tiedän en, nyt mitä tulee. Mä tiedän sen, se että toimii. Kaikki tulleet on, hetki meidän on viimeinkin. Huiskuttaa, tänään häntä sekä harjaakin saa. Oot aivan ainutlaatuinen, taas oot keksinyt jutun omaperäisen. Vähän aikaa, emme hukata voi hetkeäkään. Tänään, jota kaikki bailaa, jotain hauskaa varmaan keksitään. Mahtavaa! Mä tiedän en, nyt mitä tulee. Sitä, jos se olisi puettu kuin näin. Tärkeintä on ääni. Miten se voi olla niin vaikea käsittää? Entäs se paperisilppu, Pinkie Pie? Miten voisin revitellä, kun paperi tukkii nauhojen välit? Kyllähän se aika häiritsevää oli. Sano tyttö, joka juoksittelee valoa pakon. Valoa! Se kuulosti silti paremmalta kuin suurin osa muista. Kyllä te varmasti jatkoon pääsette, mutta se on turhaa, jollei vastaloitsu ole valmiina. Menkää harjoittelemaan jonnekin, mistä seireenit eivät kuule. Minä tarkkailen tilannetta täällä.
Luokkiin ei kai kannata mennä. Ei todellakaan pitäisi törmäillä aina tällä tavoin. Kuulitteko te jotain? En. Sanoin, ei todellakaan. Nyt se kuului taas. Ärsyttävää. Miksi olet tuollainen? Olemme kai ystäviä. Joo, ja sitten päätit palata vain, jotta voittaisit minut bändien taistossa. Minä haluan tätä, ja sinä veisit sen minulta. Muka ystävä. Ei se niin. Tule Twilight, meillä on tekemistä. Luuletko muka auttavasi? Ha! Et taida edes yhtään tietää, mitä teet. Nyt jo itketään. Ja kierros on vasta ensimmäinen. Seuraavana lavalle nousee Trixie ja The Illusions. Palataan jo. Me esiinnymme Trixin jälkeen. Tästä te ette ikinä selviä. Miksi? Itse et selvinnyt. Oi, tiedämme kaiken sinusta, Sunset Shimmer. Sinullahan on tässä koulussa melkoinen maine. Minä muutuin ja nyt menee paljon paremmin. Odottelet syrjässä, kun ystäväsi pitävät hauskaa. Ai niin, oikein hyviä ystäviä. Ja silti, eivät pyytäneet mukaan bändiin. Pelkäsivät varmaan, ettei kukaan tahtoisi kuunnella, jos hän olisi mukana. Ai ai, vai vai. Jos tämä sinua lohduttaa, kukaan ei tule muistamaan enää sinua sitten, kun me olemme valmiit. Muistakaa, tytöt, säästetään parhaat jutut siihen asti, kun olemme voimissamme. Kaikki peliin. Tämän kierroksen jälkeen on finaali, paitsi jos se vastaloitsu on jo esityskunnossa. Ei hätää, Twilight. Finaali on vasta illalla. Ehdimme vielä vähän harjoitella ennen kuin mennään lavalle. Voit luottaa meihin. Niin just! Teihin voi kyllä luottaa. Tässä vain mietin, että emme ole soittaneet minun laulujani ja... Nämä on semifinaalit. Nyt esitetään ei ole täällä parempaa. Miksi turhaan edes kysyin? Loistavaa! Tuosta ette pane paremmaksi, Rain, pummit. Teitä ei edes pitäisi päästää, koska teillä on etupuolellanne muihin verrattuna. Ylivertainen kitarointini vai supermahtava lauluääneni?
Mitä hulluja? Tarkoitan häntä. Jos olisit mitä kehut, Rainbow Dash, et olisi tarvinnut maagista huippuesiintyjää vahvistukseksi. Kaikkihan siitä puhuvat. Ha! Älä nyt! Voittaisin tämän vaikka soolona ja kaikki sen tietävät. No niinpä varmaan. Hän katosi! Ei vaan, tuolla menee! Seuraavaksi The Rainbooms. Näyttäkää niille Rainbooms! Minä jään tänne ja katselen. No tuo on se pahis, jota kaikki vihaa. Arvasin, että harmeja se tietää. Oikeassaan se Shimmer palasi. Ei, ei se niin mennyt. Mitä meinasit? Teidän taikanne tuli esiin. Minä en tiennyt, mitä tehdä. Oh, esirippu kiinni, töpseli irti, antaa meille aikaa hoitaa tilanne. Anteeksi, minä halusin vain auttaa. No, ei toiminut. Näin ei olisi käynyt, jos et olisi alkanut leveillä, kuten aina. Hyvä show, Rainpöllöt. Tykkäsin varsinkin, kun Sunset Shimmer kateuden puuskassaan tyrmäsi Rainbown kesken kitarasoolon. Ei se ollut kateuden puuska! Kuten haluat. Oh, näyttävät päättäneen jo, kuka jatkaa finaaliin Dazzlingsseja vastaan. Valinta ei tainnut olla kovinkaan vaikea. Hmm? Mitä me teemme? Meille ei enää tule toista tilaisuutta soittaa. Ja minulla on niin upea asu finaalia varten. Jep, sehän se tässä eniten painaakin, ettet saa pukuleikkiäsi. Tiedät aivan hyvin, etten tarkoittanut sitä. Voisitteko olla hiljaa? He aikovat sanoa, kuka menee jatkoon. Älä nyt viitsi. Tiedät kyllä, ettemme ainakaan me. Ja tämän iltaiseen finaaliin Dazzlingsien kanssa menee The Rainbooms. Mitä? Siis oliko se Rainbooms? Tämä ei jää tähän. Onneksi olkoon, tytöt. Ansaitsette sen. Ihan totta! Emmehän saaneet sitä lop... Nähdään tämän ilan showssa, Rainbooms. Ja me todella odotamme sitä. Jaa, me odotamme enemmän! Väärään osoitteeseen meni, Rainbooms! Irvokasta! Irvokasta! No niinpä on! The Rainbooms ei ansaitse finaalipaikkaa. Teidän bändinne oli niin paljon parempi semissä. Ja halusikin sitä enemmän. Mutta minkäpä sillä nyt mahtaa? Dazzlings vastaan Rainbooms. Paitsi tietenkin, jos Rainbooms ei pääsekään esiintymään. Jos jokin viivyttäisi. Testaa, 1, 2, testaa. Testaa! Tämä ei käy järkeen. Olimme surkeita.
Eikö teidänkin mielestä ole omituista, että juuri me pääsimme finaaliin? Hyvin outoa. Mitä sinä täällä teet, Trixie? Häviäjien pitäisi jo istua halvoilla paikoillaan. Suuri ja mahtava Trixie on Canterlot Highin lahjakkain tyttö. Minä olen ansainnut paikan finaalissa ja minuahan te ette estä. Nähdään, ei koskaan! No, sanoinhan, että joku vielä tönäisee niitä. Ei hän tönäissyt. Hän veti vivusta. Jatka uniasi, Sonada. Se usko se vaan, pystyn sua juksamaan. Tottahan se on, mä oon arvaamaton. Yeah, yeah. Se usko se vaan, pystyn sua juksamaan. Valehtele en, mä oon arvaamaton. Anna olla, Rainbow Dash. Olet yrittänyt tunteja. Ei se aukea. Ehkä sen ei ole väliä, vaikka olemme loukussa. Tuskin se vastaloitsu olisi tehonnutkaan. Tietenkin olisi tehonnut. Jos vain eräs bändin jäsen ei koko ajan pyrkisi keskipisteeksi, kun yritämme soittaa. Hei! Jos haluat sanoa Twilightille, että hän yrittää liikaa bändin uudeksi johtajaksi, miksi et sano sitä vain ihan suoraan? Hänpä tarkoittikin sinua, Rainbow Dash! Minua? Yritän vain saada bändini toimimaan niin hyvin kuin mahdollista! Meidän bändin! Mutta miksei se toiminut? Pitäisihän minun osata. Miten voin olla osaamatta? Miten saatoin epäonnistua? Bändin perustaminen saattoi olla sinun ideasi, mutta ei bändi ole vain sinun, Rainbow Dash! Minähän ne kaikki laulut teen! Minäkin teen. Sinä et vain ikinä anna soittaa niitä. Minulla oli aivan täydelliset asut kaikille. Taasko niitä pukuja? Kukaan ei piittaa vaatteistamme. Minä piittaan, Applejack. Anteeksi, että yritän antaa luovan panokseni bändille. Hei! Eikä kukaan muista hauskan pitoa? Minäpä vinkkaan! Se on täysin vastakohta tälle Rainbowsille! Kumpa en ikinä olisi pyytänyt teitä bändiini? Kumpa en ikinä olisi suostunut liittymään? Sama täällä! Paremmaksi. Oi voi, mahtaakohan onnistua? He imevät teidän sisältänne taikaa. Miten he sitä voivat käyttää? Sehän on ystävyyden taikaa. Heti bändin alkuajoista olette antaneet pikkujuttujen vaikuttaa. En sanonut mitään, koska se ei tuntunut kuuluvan minulle. Olenhan niin uusi tässä ystävyyskuviossa. Minulla on paljon opittavaa. Mutta tiedän, että jos ette korjaa pikkuongelmia heti alussa, ystävyyden taika saattaa muuntua joksikin muuksi. Ajatella, että tämä jännite kasvoi aivan silmieni alla, enkä huomannut mitään. Minulta odotetaan aina vastauksia, ja minä olen vain pettänyt odotuksianne.
Enpä usko, että kenelläkään tarvitsee olla kaikkia vastauksia, mutta voit luottaa siihen, että ystäväsi auttavat löytämään ne. Olette jo auttaneet. Tulkaa! Meidän on päästävä pois! Spike! Anteeksi, että se kesti. Piti etsiä joku lumouksesta vapaa auttamaan teidät ulos. Miksi hän ei ole lumottu? Hänellä on aina kulkeet. Lähdetään sitten. Näytetään, että meissä on vieläkin ystävyyden taikaa. Sen voi tehdä vain yhdellä tapaa. Laitammeko bändin taskasaan? Me laitamme meidän bändimme taskasaan. Oh, minkä loitsuversion me aiomme esittää? Ei sillä laululla taida olla väliä, kunhan vain soitamme sen yhdessä, ystävinä. Minäpä tiedän minkä. Fluttershy on kirjoittanut oikein hyvän. Me aiomme pelastaa maailman. Minun mielestäni se pitää tehdä tyylillä. Rarity? Luulin jo, ettei kysyisikään! Todellisen bändien taiston. Siis taistellaan. Laulu kaikukoon, ylös katsomoon. Ei voi pysäyttää, teille kakkospaikka jää.
kukaan voi mua lannistaa. Ei vienä multa laulun iloa, mua kaverini kannustaa. Saan hyvää mieltä monta kiloa. Sisusko minua, kun kutsun sinua. Tuu mukaan, tämä biisi vielä räjähtää. Et voi sä vastustaa, kun sut vie mukanaan monta ystävää. Selittääkin, miksi nämä olivat heille niin tärkeitä. Ilman riipuksia ja taikaa, jonka toit Equestriasta, nuo ovat vain kolme harmitonta tyttöä. Rainbooms rokka! Se oli upeaa! No ehkä voititkin Dazzlingsit, mutta et koskaan samaa ihmeellistä järisyttävää kykyä kuin suuri ja mahtava Trixie! Hän katosi! Ei vaan, tuolla menee! Trixie pärjää! Twilight lähtee taas takaisin Equestriaan pian. The Rainbooms tarvitsisi jonkun Fluttershyn avuksi taustalauluun. Soitan myöskin kitaraa. Katsotaan. Toivoisin, että voisit vielä jäädä. Samoin. Mutta minua odottavat Equestriassa omat velvollisuuteni. Sikäläiset tarvitsevat minua. Mutta nyt voin kulkea portista milloin ikinä tarvitsee. Tämä ei ole hyvästi. Näkemiin seuraavaan kertaan. Valmiina. Valmiina! Hyvä prinsessa Twilight. Nyt on jo ikävä sinua. Toivottavasti tulet taas pian. Elämäni kääntyy nyt parempaan Canterlot Highissa. Mutta tiedän, että minulla on vielä paljon oppimista ystävyydestä. Toivottavasti sopii, että kirjoitan sinulle, jos tarvitsen neuvoa. Ystäväsi Sunset Shimmer. Joko sinä olet valmis? Valmis. Hasbrolle äänittänyt SDI Media. Dialogin käännös Päivi Kangas. Ohjaus Tanja Teittinen. Suomenkieliset äänet Twilight Sparkle, Henne-Liisa Stam, Rainbow Dash, Katja Sirkiä. Pinkie Pie, Saara Lehtonen. Applejack, Anni-Tuuli Kasurinen. Rarity, Taru Tikkanen. Adagio Dazzle, Raili Raitala. Aria Blaze, Elina Aalto. Trixie, Jasmin Jamajako. Sunset Shimmer, Amy Burgess. Sonata Dusk, Helja Heikkinen. Fluttershy, Susa Saukko. Flash Sentry, Ilari Hämäläinen.
Prinsessa Celestia, Katja Aakkula. Musiikin ohjaus, Tanja Teittinen. Sanoitus, Päivi Kangas. Kuoro, Katja Aakkula, Saara Lehtonen, Ilari Hämäläinen. Äänitys, Juha Laakso. Uskottava se on, Spike. Tuossa koulussa on selvästi tekeillä jotakin outoa.